Mitä alkusyksyllä tapahtuu? Tiedätkö, mitä syksyllä tapahtuu Suomessa? Syksy alkaa jo elokuun lopussa. Koulu alkaa elokuun puolivälissä. Harrastukset myös alkavat syksyllä. Tästä sanotaan, että syyslukukausi alkaa. Se kestää jouluun asti. Syksyllä kasvit ja pensaat valmistautuvat jo talveen. Niiden lehdet vaihtavat väriä. Puutarhassa kukkii syyskuun kukkia. Elokuussa ja syksyllä sienet tulevat esiin. Myös marjat, puolukka ja karpalo kerätään syksyllä. Omenat ja luumut kypsyvät syksyllä. Muuttolinnut, esimerkiksi joutsenet, muuttavat etelään. Ilma muuttuu viileämmäksi ja sateisemmaksi. Päivät lyhenevät ja yöt pitenevät. On kuitenkin vielä monta lämmintä päivää. Ensilumi voi sataa jo lokakuussa. Tällöin on hyvä viimeistään pitää huolta, että sinulla on kaikki vaatteet talvea varten. Syksy alkaa jo elokuun lopussa. Koulu alkaa elokuun puolivälissä. Harrastukset myös alkavat syksyllä. Tästä sanotaan, että syyslukukausi alkaa. Se kestää jouluun asti. Syksyllä kasvit ja pensaat valmistautuvat jo talveen. Niiden lehdet vaihtavat väriä. Puutarhassa kukkii syyskuun kukkia. Elokuussa ja syksyllä sienet tulevat esiin. Myös marjat, puolukka ja karpalo kerätään syksyllä. Omenat ja luumut kypsyvät syksyllä. Muuttolinnut, esimerkiksi joutsenet, muuttavat etelään. Ilma muuttuu viileämmäksi ja sateisemmaksi. Päivät lyhenevät ja yöt pitenevät. On kuitenkin vielä monta lämmintä päivää. Ensilumi voi sataa jo lokakuussa. Tällöin on hyvä viimeistään pitää huolta, että sinulla on kaikki vaatteet talvea varten. Tykkäätkö sinä syksystä? Kirjoita kommenttikenttään. Mukavaa syksyä!